varmasti kohta näemme, että onko näin käynyt. Tästä on aikaa tuolla kärkiryhmällä alle 20 minuuttia maaliin, että nyt varmaan rupeaa olemaan sellaiset hetket, jolloin todella ruvetaan katsomaan, että kuka on kuka. Ja todennäköisesti siitä polterkat lähtee hetken päästä irti. Joo, terkat kyllä vaikutti hyvävoimaisen näköiseltä, mutta edelleenkin Internet ja Munchi, pieni kaveri siinä kanssa, hölkytteli kyllä rennonoloisesti, eli kyllä tuossa nyt pian rupeaa tapahtumaan ratkaisevia vaiheita, eli toivotaan nyt, että terkatti olisi hyötynyt tuosta peesaamisesta, ja ilmeisesti siinä nyt kuitenkin on jotain etukäteen sovittu, eli nämä kaksi muuta kaveria ei ole missään vaiheessa tyrkyttänyt tai hokuttanut, että menepä sinä suuri juoksija välillä vetämään, vaan on tyydytty siihen, että terkatin osa on ottaa tuo peesi hyöty tuolla takana. Mutta niin. Ehkä selvästi eniten Sami Koriro on joutunut tekemään näitä vetomiehen hommia, eli hän on ollut vähän niin kuin tuulta halkomassa silloin, kun ehkä tällaista tuulen halkomistakin siinä on tarvittu. 1.44, 35 kilometriä, eli se tulee tuollaista. Vauhti on vähän kiristynyt kyllä. Vauhti on hieman kiristynyt kyllä. Se on hyvin, hyvin lähellä 2.05 tällä hetkellä. Siinä näkee hyvin, että miten eri tavalla jalkaterä rullausvaiheessa toimii juoksijoilla. Terkatilla on kyllä todella puhtaan näköinen tuo askellus, mutta sitten Korilla taas niin näyttää, että jalan takaosa kantapää niin kuin taipuu voimakkaasti sisäänpäin. Mutta näköjään tollakin askelustyylillä pääsee kovaan. Nyt mikä näyttää siltä, että sinun vetosi alkaa hiipua. Munchi on tippumassa joukosta. Hyvin nopeasti eroja tässä tapahtuu, kun eroja alkaa tapahtua. Se on ollut Mika vaan noin triathlonien yhteydessä vetänyt maratoneja, sillä ei välttämättä ole kokemusta siitä, että kuinka huonolta näyttävät ihmisetkin voi tuupata maratonin loppusuoralla ohi, kun itse on vähän hyytynyt. Niin. Tällä hetkellä tosiaan 35 kilometrin väliajan perusteella ollaan hyvin lähellä 2.05 aikaa, eli tasaisen vauhdin taulukon mukaan 35 kilometrin olisi pitänyt tulla ajassa 1.43.50 ja tultiin aikaan 1.44 ja sillä päästään 2.05, niin tässä ollaan tekemässä aivan huikeaa aikaa tällä hetkellä. Siltä näyttää, että Berliini ottaa taas paikkansa maratonin maailmankartalla maailmanennätys juoksuna, että niitä on tehnyt toki monta kertaa aikaisemminkin. Tämä reitin osa, jolla nyt ollaan, niin on maratonarille siinä mielessä tuntematonta, että tätä ei ole tähän suuntaan juostu aikaisempina vuosina. Tästä reitti on erittäin tasainen ja menee Potsdamer Platzin halki, joka on rakennettu nyt oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana ihan uuteen uskoon. Että on huiman näköinen liike ja kauppakeskus syntynyt. Mut maaliin on tosiaan matkaa noin vajaa 5 kilometriä kärkikaksikolla. Näyttäisi niin kuin olisi hiukkasen loivasta myötästä varmaan, mikä ainakin henkisesti justiin tässä kohtaa, kun vielä kumminkin yli 10 minuuttia taivalta jäljellä, niin osuu hyvään kohtaan. Mutta tuliko nyt juuri, kun tämän sanoin, niin voi vaan ylämäkeä. Tuossa voisin sanoa, että ehkä pieni notkama taisi olla tuossa vaiheessa, mutta edelleen pitää pelkästään ihailla tätä näiden juoksijoiden erittäin rentoa, rytmikästä taivallusta. Tällä hetkellä jopa siinä hyvinkin samantyyliset juoksijat juoksevat rinnakkain erittäin rennosti. Erittäin rennosti. Tässä
naisten kärkikaksikko. Äsken näytti siltä, että venäläinen Ivanova olisi karkaamassa, mutta siinä Hashimoto on päässyt hyvään vauhtiin mukaan. Ilkka, mitkäs näiden juoksijoiden ennätykset? Tiedätkö Hashimoton ennätyksestä? En tiedä, mutta nimi on kyllä tuttu näistä ympyröistä. Että, ja kun vielä tässä vaiheessa on tuossa vauhdissa mukana 25 juosseen juoksettaren mukana, niin varmasti on kova nainen. Ja Japanissahan naismaratonareita on erittäin paljon ja erittäin kovatasoisia. Ja he ovat aina Berliinissä olleet vahvoja. Se näytti olevan vielä kenialainenkin juoksijatar mukana tässä kärkikolmikossa. Tämä tilanne naisten osalta ehkä elää enemmän kuin miesten kohdalla. Joten ihan varmoja lopputuloksia ei uskalla tässä enää veikata. Sen verran meni tuosta miesten kohdaltakin ensimmäinen veikkaus pieneen siitä, että kuka tässä Tergatin kovin haastaja tällä hetkellä voisi olla. Oikeastaan se osoittaa vain sen, että maraton on erittäin yllätyksellinen matka. Eli siinä tietysti pienikin hiipuminen, joka näkyy ehkä sillä, että kilometriaika alkaa olla 3-4 sekuntia heikompi kuin siihen asti, mikä sitten näkyisi siinä, että normaali kadunmies hölkkää ja ihan vaitse sitä omasta juoksustaan ollenkaan, mutta tuolla ero alkaa vähän tulla. Ehkä siinä sitten tietysti Tergat ja Courier saattavat jopa kiristääkin tahtia. Joo, se Munchin tippuminen, niin se tapahtui kyllä salaman nopeasti. Että tässä näyttää nyt näitä kärjen takana olevia juoksijoita, joten jos näin käy, niin nyt jännitetään sitä, että mahtaako Janne Holmeen kohta päästä kuviin mukaan. Siinä taivaatti viime vuoden voittaja. Ihan näillä hetkillä, näillä sekunneilla kärki saapuu. Tai ehkä on jo käynytkin tuossa 38 kilometrissä. Tämä on hienoa, että tämä Courier nyt pysyy kumminkin Tergatin vauhdissa. Niin heillä tulee nyt, toivon mukaan eivät kyttää maaliviivalle asti toisiaan, vaan jompikumpi, kellä varaa on, todennäköisesti Tergatilla, niin lähtisi vaan kiristämään tarpeeksi ajoissa, mikä takaisi sitten tuon huikean loppuajan. Minulla ei valitettavasti tiedossa ole se, että paljonko tällä maratonilla maailman nopeimmasta ajasta on luvattu palkintorahoja, mutta todennäköisesti palkintorahat ovat erittäin suuret. Kyllähän maailman ennätyksestä niin nämä bonukset on huimia ja tuskin hirveän kauas menee, jos heittää summan 100 000 euroa esimerkiksi pöytään, että sitä luokkaa ne on. Ja joissakin isommissa tapahtumissa vielä niin voittaja tai maailmanennätyshän tekijä saa jonkun ihan arvoauton itselleen, että kyllä nämä kaverit ihan hyvin taloudellisesti pärjää. Toki he ovat lajissaan maailman aivan ehdottomia huippuja. Muistaakseni jopa Paula Radcliffe keräsi 1 000 000 suuruisen jo starttirahankin Lontoossa juostessaan ensimmäisiä kertoja. Edelleen hyvässä vauhdissa. 39 kilometriä pitäisi taittua tuossa vähän alle 1:56 vauhteen, ehkä 1:56 aika tarkalleenkin tai hieman sen alle, niin olemme tai juoksijat ovat edelleen aikataulussa mukana. Hyvältä näyttää, todella hyvältä näyttää. Ja tässä on enää sitten semmoinen vähän runsaat 3 kilometriä maaliin, joten kovin paljon ainakaan maailman nopeimmasta ajasta ei tällä vauhdilla jäädä. Jopa saattaa tosiaan olla, että pystymme suorassa lähetyksessä todistamaan maailman nopeimman maratonajan syntymistä. Vahvoja merkkejä siitä on, että toki niin matkaa on vielä, mutta vauhti näyttää todella, todella hienolta. Toisaalta nyt voisi, kun sitä eroa alkaa syntymään jommankumman
eduksi, mikä olisi merkki, että siinä olisi sitten todellista viimeistä rutistusta jo tarpeeksi ajoissa. Ajoissa ja me saataisiin niitä mahdollisesti alkupäässä menetettyjä sekunteja kurotuksi kiinni. Ajattelen hyvää loppuaikaa. Nyt näyttää siltä, että Japanin Hashimoto on jo Venäjän Ivanovan vetoapune, jos ei sitten kohta rupea näyttämään kantapäitään tässäkin vauhdissa. Eli kun miehet päivät ovat kohta tuolla 40 kilometrissä ja naiset ovat siinä 35 kilometrissä tällä hetkellä, semmoinen 5 kilometriä heillä on noin matkassa mitattuna eroa toisiinsa. Naisten ryhmässä nuori estiläinen estejuoksija myös mukana, että hänkin juoksee ihan hyvää aikaa. Saattaa olla jopa debyyttimaraton ollut menossa hänellä, mutta hyvin siinä oli vauhdissa mukana sinisessä asussa. Nyt veikkaisin jopa niin, että Ivanova on jäämässä naisten kärkijuoksijan Japanin Hashimoton vauhdista. Kyllä. Selkeästi, erittäin nopeasti, ajallisesti sitä eroa rupesi syntymään sitten, kun sitä syntyi. Ja voisi sanoa jopa, että Ivanovan juoksu on vähän hajoamassa tuossa, että niin kaunista se askelus ei ole, kun se tähän asti on ollut. Eli vähän ehkä jalat alkavat jopa heittää tuonne sivuille. Kun taas tämän Hashimoto-askelus se pysyy aivan puhtaasti kasassa. Todella tällaista eleetöntä japanilaistyylistä matalaa taloudellista menoa. Se joukon taustalla näkyy tällä hetkellä tuo Kaufhaus des Westens, joka on tämmöinen yksi Berliinin suosituimpia nähtävyyksiä. Se on iso tavaratalo, jossa erityisesti tuo ruokapuoli on käymisen arvoinen paikka. Ja se on joskus aikanaan, kun Saksa oli vielä jakautunut, niin oli semmoinen näyteikkuna Itä-Saksan puolelta tulleille lännen herkkuihin ja vastaaville. Nyt toivoisimme pääsevämme jälleen tuonne miesten kärjen kuviin, koska miesten kärki pitäisi tällä hetkellä olla tai juuri tulossa 40 kilometriin. Kyllä, näin pääsemme miesten kärjen kuviin ja ihan näillä sekunneilla meidän pitäisi 40 kilometrissä olla. Sami Korir, hänellä juoksu alkaa näyttää siltä, että töitä joutuu tosissaan tekemään Paul Gerketin kyydissä. Paul Gerketillä on uljas askelus. Joo, Koririn askelus jo näyttää, että siinä on tällaisia loppurutistamisen merkkejä, mutta on niin sitkeä tapaus, että vaikka irvistys on kova, niin pysyy Gerketin kyydissä vielä jonkin matkaan. Pieni ylämäki, jota tuossa vauhdissa tietysti tuntuu siltä, että se suurikin saattaa jo olla tai tuossa väsymyksessä. Ahaa, olemme jo yli 40 kilometriä. Elikkä kärki taivaltaa erittäin kovaa tahtia. Eli jos olisimme nyt 40 kilometrissä ja loppuaikaa, niin ennuste olisi semmoinen 2.06.30 ja kun olemme jo puoli kilometriä yli siitä, niin pääsemme mahdollisesti jopa alle 2.05. Joo, tässä juostaan nyt Unter den Linden katua pitkin ja hoitetaan Berliinin tuomiokirkko ja käytännössä ollaan ihan loppusuoralla. Tasaisen vauhdin taulukon mukaan olemme täsmälleen 2.05 loppuajassa, ehkä joitain sekuntia yli, mutta kun otetaan loppukirin huomioon, niin 2.05 tulee ehkä ensimmäistä kertaa maailmassa alitettua. Saattaa jopa kaksi juoksijaa tehdä maailman nopeimman maratonajan ja suorassa lähetyksessä urheilukanavalla. Erittäin hienoa maratonjuoksua tällä hetkellä. Toivottavasti nyt se loppukiri vaan alkaisi kohtalaisen pian, niin silloin tämä tavoite toteutus. 1,4 kilometriä vielä maaliin. Kyllä siinä jo nyt alkaa sellaista
meininkiä olla. Että ja varmasti juoksijat tietävät sen, että 205 on siinä haarukassa. Ja se on yksi semmoinen taas merkkipaalu maraton historiassa, että yksi minuutti on alitettu. Niin jopa se 205.38, eli nykyinen maailmanennätyskin, niin on huima suoritus, mutta kyllä tässä niin kuin selkeitä merkkejä on siitä, että sen oli päästään. Ja kerkat lähtee omille teille. Nyt näyttää hyvältä, kun kahden huippumiehen välillä alkaa eroa syntymään tässä vaiheessa, niin silloin merkit on sitä luokkaa, että vauhti on kohdalla. Ja tuossa pari kilometriä aikaisemmin just huomasimme, että Sami Koririn juoksu alkaa näyttää työläältä ja tällä kertaa oli noin oikeassa. Olosuhteet Berliinissä on varmasti ihan täydelliset tämmöiselle huippujuoksulle, että ilmeisesti kohtuullisen tyynisää, kuulas, kirkas, mutta sopivan viileä keli, että kun näitä aikoja juostaa, niin siinä pitää kaikkien osa-alueiden olla kyllä ihan kohdallaan ja nyt olosuhteet näyttäisi olevan Berkatin puolella. Tällä hetkellä kärki on ohittanut 41 kilometriä ainakin ajasta päätellen, vaikka emme ole nähneet tuossa kilometrikylttiä radan sivussa. Todennäköisesti se on täällä vasemmalla puolella 42 kilometriin. Saavutaan seuraavaksi, se on semmoinen pari minuuttia tästä, niin 42 kilometriä ja tietysti loppukin on hyvin lähellä. Eli 2.03 tällä hetkellä ja sinne 2.05. Uskaltaisin jopa veikata, että Berkat juoksee alle 2.05. Niin, mutta Ilkka oli sen näköinen, että ei uskalla veikata näin huikeita aikaa, mutta ehkä siinä kuitenkin, kun voimia on noin hyvin vielä jäljellä ja juoksu on tähän asti sujunut ihan käsikirjoituksen mukaan, niin se on tietysti huikea viimeinen kilometri, huikea viimeiset 2 kilometriä. Mutta todennäköisesti kuitenkin nykyisen maailmanennätyksen alle. Tässä Berliinin maratonin mainososasto tekee siinä mielessä hyvää työtä, että kilpailu näiden kansainvälisten kaupunkimaratonin kesken hän on suuri nimenomaan kuntoilijoiden sieluista ja rahoista. Ja maailmanennätysreitti on aina tietyllä tavalla etulyöntiasemassa, kun ihmiset miettii sitä. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Eli hän ei tiedä tarkalleen, mihin reitti menee. Eli siinä tärkeitä sekuntia todennäköisesti meni. Siinä pitäisi tällä hetkellä olla pyörää. Kiertikö hän nuo pylväät turhaan takiaan? Brandenburger Torin läpi tultiin ja siinä on useampia eri reittejä, niin ilmeisesti valitsi vähän pidemmän. Katsokaas nyt. Sami Korir kiristää tahtia. Tästä on vaikea sanoa, että kuin lähellä Sami Korir on, mutta hän ei anna helposti periksi ainakaan tässä. Erittäin mielenkiintoinen. Ilmeisesti hyöty pikkasen tuosta. Kyllä, tässä ollaan loppusuoralla tällä hetkellä. Berkat on vähän semmoinen ikuinen kakkonen, että toivottavasti hän tällä kertaa pystyy ratkaisemaan tämän kilpailun. Loppusuoralla olemme ja kohta näemme, mihinkä aikaan kellot pysähtyvät. Hyvin hyvin lähelle Sami Korir pääsee. Siinä ei pääsemmekö alle 2.05? Kyllä, ensimmäistä kertaa alle 2.05 maratonilla suorassa lähetyksessä urheilukanavalla. 2.04:50. Todella mahtava juoksu. Tekla Lorupe mun onnittelemassa Paul Berkattia, eli kyllä hän ilmeisesti on vihreässä paidassa. Tämä ei joka. Tämä on vähän tukevammassa kunnossa. Erittäin hieno maratonjuoksu. 2.05 ensimmäistä kertaa maraton historiassa on alitettu. Näytti muuten lopussa siltä, että Sami Korir kunnioitti tuota jäniksen asemansa ja ehkä olisi ollut johtuen tuosta Berkatin pienestä virheestä, niin mahdollisuus jopa saada kiinni ja ohittaa, mutta tämä juoksu oli tehty Berkatille ja hän sen hoiti kotiin. Ja hyvä voimainen, erittäin hyvä voimainen. Mutta tietysti voisi sanoa näin, että kun noin nopeasti maratonilta pääsee pois, niin eihän siinä eri väsyäkään. Kun vielä saamme jossain vaiheessa tuloksia kohta tänne, niin 2.04. On
Oli kyllä loistava. 2:06:14 siinä kisan kolmosella. Tällä hetkellä. Nyt jäämme odottelemaan sitä, jännittämään sitä, että miten Janne Holmeinen käy tässä kisassa. Eli Jannella on aikaa semmoinen 3-4 minuuttia tullakseen alittamaan 2:10 ja siitä vielä pari minuuttia sitten eteenpäin. Eli 2:12 on olympiakomitean esittämä Aara ja Atenan olympialaisten maratonille. Eli 2:04:54 tai 55. Siinä on uusi maratonjuoksu maailmanennätys tällä hetkellä. Erittäin upea juoksu. Voisi sanoa, että täydellinen käsikirjoitus ja täydellisesti nämä huippujuoksijat toteuttivat sitä käsikirjoitusta, mikä tälle maratonille oli laadittu. Tietysti voisi sanoa, että vähän semmoinen suoraviivainen ja jollain tavalla jopa yksitoikkoinen juoksu, koska siinä ei minkäännäköistä taktikointia tapahdu, vaan etukäteen tiedetään, että mitä tässä juoksussa ollaan hakemassa. Mutta niin kuin tuossa Ilkka sanoi, niin ehkä Sami Korin saattoi jopa hieman kunnioittaa Paul Terkattia tässä viimeisillä metreillä. Hän pääsi erittäin lähelle. Ja oli 2 mailan nopeinta maraton aikaa samalla kerralla. 2 juoksia alle 2:05 Berliinissä. Huippusaavutus. Erittäin kova tasainen maraton. Sitä kelpaa näyttää monta kertaa tätä kuvaa, uutiskuvaa. Nyt 2:08 kulunut, eli tällä hetkellä voimme pian ruveta odottelemaan Janne Holmeenia maaliin. Janne Holmeen on suunnitellut juoksemaan siihen 20 ja alkumatkasta hän erittäin hyvin siinä omassa aikataulussaan oli ja katsotaan miten käy. Täällä tehdään kans kovia. Erittäin kovia aikaa. Nämä ovat erittäin kovia aikoja missä tahansa. Voisi melkein sanoa, että missä tahansa muussa maratonissa, niin näillä voisi voittaa, mutta huolestuttavaa on, että tuossa äskeisen maalin tuli ja numero 40 jälkeen oli aika pitkä pätkä, että ei aivan heti. No, sieltä kyllä Janne erottanut. Ja tässä tosiaan tulee viime vuoden voittaja. Hyvällä ajalla. Raymond Kipkoe. Tällainen, voisi sanoa, että painostava hiljaisuus tälläkin johtuu siitä, että tuijotamme silmä kovana, että joko Janne Holmeen ruudussa näkyisi. Ei edelleenkään näy. Tässä taitaa käydä niin, että meidän ainakin jänikseksi luulelmamme juoksija loppukirjassa voittaa Hasimoton. Tai sitten jopa menee niin, että hän kirittää tuossa Hasimoton aivan viimeisellä metrillä asti. Näin käy, Hasimoto voitti. Ottaako kirivoito? Joo. Tiukaksi menee. Erittäin hyvä voimaisen näköinen. 2:26. Tuosta menee jonkun aikaa. Hieman Päivi Tikkasen ajan alle, mutta tällä perusteella voisi sanoa, että Päivi Tikkanen tässä juoksussa vuoden 1989 ennätyksellään tai perinnin maraton ajallaan olisi kakkonen mahdollisesti jopa. Olisi taas tullut voitosta riippuen siitä, että millainen tilanne silloin aikanaan on ollut. Tällä hetkellä Suomessa on erittäin lupaavia naisjuoksijoita tulossa, mutta toki nämä 2:30 alittavat ajat on vielä monella ihan haaveina vain ja unelmina, mutta nuorta potentiaalista juoksijakaartia on kyllä tosi hyvin tulossa. 2:26:30, eli Berliinin maratonin naisten voittoaika on 2:26:30 ja siihen kun mietitään, että Paula Rätti juoksi 2:15, niin se on aivan huikea aika. Täällä kuitenkin, miten
nainen voi juosta niin kovan ajan. Aivan. Hänellä oli kyllä siinä juoksussa mies jäniksiä apuna, mutta sitä huolimatta niin aika on todella kova. Tässä tulee naisten juo kakkosjuokseen maaliin. Taitaa olla kolmonen, elikkä Ferrara. Ferrara näkyy perässä. Tuolla oikealla kyllä. Aivan. Ymmärtääksemme kenialaisjuoksija tässä miesten välissä heidän takanaan. Erittäin hyviä aikoja. Siellä Ferrara, kenialainen Emily Kimuria. Ja 2.28 ja maali taitaa olla ihan tässä. Siellä otetaan vähän väärään karsinaan nyt. Kyllä. Mutta suunta löytyy. 28 ja oliko 27 tai 26. Erittäin kova loppuaika hänellekin. Toivottavasti kenialaisjuoksija ei mennyt ihan kokonaan väärään karsinaan. No. Aika myös saatiin ja hänelle, eli käsimerkeillä ehkä tuossa sai tiedon, että kolmas. Siltä näytti joo. Vakaa väsymystä ollaan, että tuollainen iso maalikehikko, niin siihen on vaikea osua. Kansainvälinen kuva alkaa kohta loppua. Meidän on valitettavasti lopeteltava, vaikka emme ole saaneet tietoa siitä, että miten Janne Holmeenilla on tässä juoksussa käynyt. Epäilemme, että Janne Holmeen on juoksun joutunut kesken jättämään ja hän ei maaliin asti ole päässyt. Näin, olemme seuranneet historiallista maratonjuoksua ensimmäistä kertaa maratonjuoksun historiassa alle 2.05, eli voittoaika Paul Terkat 2.04.55. Oikein paljon kiitoksia asiantuntemuksesta Mika Sompille ja Ilkka Järvenmäelle. Olemme saaneet tehtyä Urheilukanavan suorassa lähetyksessä historiaa. Ja oikein paljon kiitoksia sinne kotikatsomoihin, jos jaksoitte loppuun asti seurata. Ja nyt on tietysti varmaan hyvä aika lähteä itsekin kokeilemaan tuota juoksemista uskottavasti. Ulkona on ihan kaunis keli ja Ilkka Järvenmäki taitaa tästä lähteä pääkaupunkiseutujuoksua. Pääkaupunkijuoksua katselemaan, joo. Katselemaan? Kyllä. Selvä. Oikein paljon kiitoksia ja näistä historiallisista tunnelmista lopettelemme.